salilla. Niin no se on. Tää käydä ruuhka-aikaa, hinta ihan perusteltu. No se on vähän annettava siinä se. No siinä pitää vähän miettiä sitä, että haluatko tehdä jotain muuta vai käydä salilla, koska mulla ei oikein ole aikaa. No en mä tiedä, jos mun niinku... Koska se on 7:03 se. Siellä on Marku. Aamupuolella. Tossa Sandel. Moi. Niin, Moi. jos mut 3 loppuis, mä olisin about Ihan pimeä homma. Me lähdetään etsiä mörköjä. Ja kaikenlaisia mörköllä. Kyllä joo. Eikö niin? Me ollaan paranormaalia asioiden asiantuntijoita ja me lähdetään Porkkalaan katsomaan. Siellä on kuulemma. Tää on Onko sun siis 8-4? On jo. Päivät ja sit... Niin. Tuulossa Kingin K-marketti. Täältä Kannelmäkeä. Mä pääsen Fajan kyydillä, joten se on joku Niin puoli tuntia. Tuulossa King. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne funktiolle. Missä bileissä me nyt ollaan? Me tultiin Lähteelän lintutornille katsomaan tätä alkavaa auringonlaskua ja täältä me suunnataan sitten sinne Kärkikalliolle ja sieltä vielä takaisin tänne ihme. Eiköhän mennä. Markus, sulla on... No, nyt ollaan poikien kanssa matkalla. Nyt turpa umpeen, Markus. Jumalauta. On se komea torni. Niin, tänne piti kavuta. Tällainen. Hätskyykkeli. Onko? Oot sä varma? Joo. Mä en suostu uskoa. Kukas toi on? Joo, tällainen pikku seikkailu kavereiden kanssa näin lauantai kunniaksi. Siellä on aurinko jopa menossa laskuun ja meidän matka on vaan ylöspäin. Mut mun kello onkin oikeassa. Oho, tää auringonpaiste näyttää jo vähän huonot kamerassa. Niin. Näyttää kivalta kun se heijastuu teidän naamaan. Tää on hiton hyvä. Oho, Markus on vakeltainen. Tää on hiton hyvä. No niin, no niin. Tää on hiton hyvä. Onko se lemoni? Se on sekin. Ei se ois se. Ei se ois lemoni. Sammas. Anna. Meidän tulisi varmaan siirtyä sinne kalliolle. Nouda. Meidän pitää nyt alkaa siirtyä sinne kalliolle. Meidän mennä. Äkki. Ota. Markus tuu. Me tullaan jo, me tullaan jo. Mitä? Tulemme tänne. Markus. Se tajuu. Tää on muitakin ihmisiä. Hetkinen. Mitä? Liikennemerkki. Oi hei. Mitä siitä? Joku lapsi on piirtänyt siihen kun... Miksi ne on hymyilevä? Haluatko mennä lähemmäs vai? En mä tiedä vittiinkö vaan. On kyllä aika hurja. No jotain vielä. No lähdetään nyt vaan sinne kalliolle. Joo. Tullaan myöhemmin sitten tonne tornille ihastelemaan. Kyllä. No, me ollaan nyt saavuttu poikien kanssa tänne mitä? Kalliolle. Mä voin pitää sitä. Se on mun juomu. Onneksi ei vielä taskulampuja tarvitse. Täällä kuitenkin sen verran valo. Joo, vähän vaikka aurinko jo laski, niin ihan hyvin täällä. Lampu jäi tonne auto. Vittu. Joo. Joo, mullakaan ei itse asiassa ole lamppua ollenkaan mukana. Ville saa lampua ja mä otan kanssa lampu. Miksi vitussa se saa lampu? Se jätti sun. Siellä ei oo omaa lampu ollenkaan. No mut mulla on kamera. Jonkun tää pitää dokumentoida. Mä tarviin sen pitun kameraa. Viita poikkeaa, hoita väliin. Miksi sä itekin riitelit tässä? Mut kun mä tarviin sen lampu, että tää näyttää hyvältä tää video. Et sä ymmärrä. No mut, no helvetti, mutta... No otat, ei oo vielä pimeältä, niin otat sen sitten sieltä autosta. Vielä on aikaa, hei pojat. Vielä on aikaa. Joo. Ei saa... Täällähän on Suomen eteläisin käymälä. Ei saa tulitikku ei saa. Mut eihän se oo eteläisin, jos Suomessa on laiva. Ei saa tulitikku. Niin silloinhan se laiva... Laivassa ei oo käymälää, kun siellä on vesi. No mistä sä sen tiedät? Mun laivassa ainakin on käymälä. Mikä vittu laiva sulla? Käymälä. En mä tiedä. Mulla on kohta 9. No niinpä näyttäisi olevan.
mulla ei oo kelloa edes mukana. Mä tulin tänne ihan sillä ajatuksella, että me mennään vähän kalliolle vaan kattelemaan maisemia. Me mennään kalliolle kattelemaan vähän maisemia ja... No kun mä nyt vähän missasin tän memo, että pitää olla kaiken maailman taskulamput ja sellaiset mukana. Se oli oksaa. Pimeetä, niin totta kai vaan. Mutta se liikennemerkki kyllä jäi vähän kalvamaan. Että mä en tykännyt yhtään siitä. Älä nyt töki niitä tatteja. Mut se oli vaan liikennemerkki, joku on vaan heittänyt siihen kuin ihmeen hymynaama. Ajatte ihan hyvällä mielellä vaan laittanut. Ihan hauska pilahan tuo. Ei se oo pila, se oli vaan niinku sellainen moi. Minä se olen modernia iloinen. taidetta, semmoista abstraktia taidetta niinku. Niin joo. Nuoriso sanoo. Meidän paikallinen taiteilija siinä. No niin, ollaan vihdoin saavuttu perille kalliolle. Me päästiin perille. Täällä on aika hieno keli tänään. No vähän kyllä tuulee, mä en tiedä paljon tää mikki saa otettu kiinni, mutta hyvin. Taivas on ainakin ihan kirkas. Täällä tulee pimeällä näkymään melkoinen show. Aallot on aika kovaa tänään ja... Joo. Ei nyt kyllä uimaa kannata mennä. Siellä on kuulemma Luotsi, joku paikka. Onko se Ruotsi siis? Ei, Ruotsi. Näyttää siltä, että kuvaat noita randomeita ja he sit katsoo, että mitä helvettiä. Kiitos puolestasi. Tuolla on Upinniemen joku laiva. Missä? Tuolla. Upinniemen laiva. Ei se voi olla itse Upinniemen laiva. Lähtee tuolta niemen vasemmalle. Onko on liuski siinä laivassa? No ei, kun se on lomilla nyt. Onko on liuski siinä laivassa? Ei, kun se on lomilla nyt. Muistithan sä ottaa nyt niinku... Onko sulla mitään selviytymiskaluja, kun jos me pimeä aikaa ollaan, ettei tuu mitään karhuja tai mitään sellaista? Mulla on pari taskulampua ja puukko. Ettei liuski ole siinä laivassa? No ei, kun se on lomilla. Sulla on puukko. Mulla on puukko. Sä osaat käyttää puukkoa. Se on silleen niinku shing shing. No mitä mä nyt videopeleistä on oppinut, että otat sen tohon noin. Tai sit... Et se on niinku aika hyvä. Mut eihän täällä nyt... Toi on ihan totta. Mutta eihän täällä nyt ole mitään, mitä pitäisi puukolla lyödä. Mitä se liuski tekee? Mut eikö se voi olla karhuja tai jotain sellaisia? Ei tietenkään tällä hetkellä, kun se on lomilla. Joo. Hoidenkaan meininki alkaa olla aika määrässä. Voi olla se, että me käveltiin pitkän matkan. En mä kyllä jaksaisi enää Hoidenkaan. Mä saatan lähteä jossain vaiheessa vaan vetää omilleni. Mulla on mukana niinku joku 4 bursaa. Mä pärjään varsin hyvin. Moi kaverit! Joo, morjesta. Ei, mä vaan vähän. Joo, morjesta. Kattelin näitä katon maisemia. Hei matkustaja. Noniin. Rauha sielulla sitä jotain sinne päin. Kato sitä. Se on Luetko oma sinäkin selviytyminen. Stubbin hallitusta? Noniin, ei kun Trumpi on parempi. Vantaalla kokonaan sit mennä. Noniin, Vantaa sun Vantaa. Siinä on semmonen Kuvaaks tää? tieteellinen ilmiö kuin... Korroosio. Ei ku mikä eroosio. Ne on aaltoja. Hei, meribiologi siinä. Mitä toi ilmiö on, kun toi kivi kaivautuu? Eroosiota eli maan kulumista. Kato, mä tiesin. Maan kuluminen eli eroosio. Pitkäaikaista maan kulumista erilaisen hankausliikkeen takia, kuten aaltoja. Minkä tyyppistä kiveä tää kouluttaa? Ihmisiä. Pojat, täällä alkaa olla aika viileä. Tää tuuli on oikeesti aika viileä. Lähdetäänkö takaisin tonne mettään päin? Eikö se oo meidän tarkoituskin tulla kattelemaan mettään? Ei, kun me... Tähtiä. Tähtiä ja Mutta ei auringonlaskua. meidän tarvii olla täällä rannalla, täällä on viileä. No tossa sulla on kyllä ihan hyvä pointti, mutta eihän kylmyys nyt ole mikään oikea asia, että se on vaan tullut. Meriorsulaiva. No ei ole. Se on rannikkolaivasto, mitä vittua se Ei, toi iso, kun siitä vasemmalle näkyy. Siellä on näkyy tuo vittu kurja. No eikä ne. Ei kamera ainakaan näe mitään. Tuolla. Niin on. No niin on joo, se on meriorsu. No niin, nyt mä löysin sen. Joo. Ei, se näkyy ihan pikseleen, en minä. Joku sen vuotta sitten kadonnut jotain forekamia. No sä tutkijat. Täällä. Täällä. Siis vissiin. Mä muista lukeneen. Kai täältäkin raportoidaan säähavaintoja. Ei, mä lähden, en mä halua olla missään tällaisen. Siis mitä, ei me...
No älä nyt. En mä tykkää mistään tollasista jutuista, että joku on kuollut täällä. Eihän tänne kukaan kuollut oo, että voihan ne vielä täältä löytyä. Siis ei siinä No mut muutenkin tommoset jotkut, ja sit se on vielä oikeeseen elämään perustuva. Mä en edes voi katsoa mitään Fintopin videoita, kun nekin perustuu tosi tapahtumiin. Pari vuotta. No ei saa niin paljon. Ne on paikka varmaan tuolla kaluilla. Anne katso. Mitä sä höpäjät? Siis mennään pois! Mennään sinne mettään. Mennään vaan pois täältä. Mitä? En mä halua mitään hirviöitä tai muita hobgoblineita nähdä. Lokkeja ja peuroja täällä. Mut entä jos on vaikka karhuja tai jos ne Foregan tyypit on jossain tuolla? No, kai ne jossain on. Onko toi hirttosilmukka? Ai se on banaanipuoli. Joo. Mitä vittua sä nyt siinä skitsoot? Niin, tää on tää efekti. Heti kun joku puhuu jotain kadonneista tyypeistä, niin heti kaikki yhdistetään kuolemaan. Hieno auringonlasku, nauttaa nyt siitä, okei? Okei, no... Ja Ville, älä nyt huoli, kun tuolla on toi sotalaiva. Niin se kyllä pamauttaa kaikki karhut. Katsotaan nyt sitä auringonlaskua sitten. Mietitkö se karhu menee, tässä on toi sotalaiva niinku pum. Miksi te ootte siellä puussa? Hei, oikeesti. Tää ei ole kuva. Ei oo, me ollaan video. Me ollaan video. No älä nyt. Mut Täällä on ihan törkeä hienoja näkymiä. me ollaan vieläkin tässä ihan rannalla. Eihän tässä tuuli. Tässä on tuuli. No kun on kylmää. Meidän pitäisi tulla pimeällä, kato. Jää olla pimeässä. Santerikin väitti, että sillä on nuotiokamat. Me voidaan tehdä vaikka nuotio ja lämmitellä. Mennään tekemään. Saatko tän nuotin? Saa, siellä on tulentekopaikka. Onko oikeesti? Mennään tekemään. Oikein? Joo. Ihan vittu. Joo. Mulla on hamppareita. En mä tiedä. Ehkä niitä pihvejä vois jotenkin lämmittää tai jotain. Mennään tekemään tulimukille. Säästä sitä akkua siinä kamerassa. Joo. Ei olla vielä. Hyvin on vielä akkua, älä nyt. Pitää saada taltioitua. Joo. Nyt nopea tämmönen vlogi, että me ollaan nyt joku varmaan 20-30 minuuttia varmaan kävelty etsiä takaisin autolle, että Markus pääsee hakemaan se taskulampu. Santeri käyttääkin jo sen taskulampua tuolla. Mut niinku kiva maisema, mutta oikeesti alkaa tulla vähän pimeä. Ihan hyvä, että siellä on taskulampuja tuolla Santerilla. Pääsee hakemaan se Markusin taskulampu kohta. Hieno maisema kyllä on. Vähän pimeä alkaa tulla. Okei, eli me ollaan nyt alkaa tulla sen verran pimeä, että kamera ei enää näe oikein mitään. Vähän taivasta näkee. Me ollaan nyt matkalla sinne nuotiopaikalle ja mä just tajusin, että... Niin, nuotiopaikka jossa tuolla näkyy vähän valoja. Joo, Älä siellä. osoittele. Niin me ollaan nyt matkalla tässä sinne ja mä just tajusin, että ne saatanan tulentekokamat jäi sinne autoon. Voi. Me lähdetään nyt sit kävelemään No, sinne. mut hei. Saadaan Markuksen taskuun. Niin, saadaan Markuksen taskuun. Sä saat burgereita. Mä saan mun eväät ja Mulla on myös niitä polkeneita. niitä pullia. Mut onks ne niitä kanelia vai niitä jotain vanhoja? Eihän me olla nyt kukas. Ei, mä tiedän kyllä mitä mennä. Niinhän sä sanoit puoli tuntia sitten ja me päädyttiin toiselle puolelle rantaa. Joo. Tää on demoneita. Mä uskon. On demoneita täällä metässä. Se yrittää vaan pelotella mua. Tää on kivaa. Markus vaan referoi tässä nyt jotain videopeliä, mitä sä pelat toissa päivänä. Joo, semmonen ku... Näin mä oon kuullut. IGN antoi siis 2/10. Joo, siis kun se repetityy niin gameplay ja sit siinä on tietysti semmonen yksi MP. Ja niin joka kerta se sanoo, että täällä on demo. Joo, mä sain Santerilta jo sen taskulampun. Mikä helvetti? Kohta otetaan itekin käyttöön. Täällä alkaa sen verran pimeä pikkuhiljaa ole, että kai se kannattaa. Joo, musta tuntuu, että me kompasteen jokaiseen kallioon. Siinä on sit säädettänyt valot kiilaa. Ei voinut edes sinä peliä tehdä päivänä. No niin, otetaan sitä vesi. No, ei, kun se ei käynnisty. Ai niin. Mulla on siinä akkulukko päällä, et se ei mene vahingossa päälle tuolta repussa, mä laitan sen päässä. No niin, nyt se on tässä päällä. Mä luotan. Okei, testataan. Mites Se pohjaa. ei toi. Tämä. Oi. Siinä sivussa on nappula, mistä saa sitä kirkkautta. Oho. Nyt on kirkas. Joo, en osoitella naamaa. Ja se oli vielä toka kirkas. Vaan. Noniin. Nyt mulla on ihan night guardi. Siellä kaverit menee jo. Kattokaa mitä hyvin täällä näkee.
Kaikkea näkee hyvin. Mutta joo, siinä meidän update. Siinä meidän update tähän väliin. Katsotaan sitten kun ollaan autolla, että jos se Markuksen taskulamppukin löytyy sieltä samalla. Jees. Ollaan out. No niin. Me ollaan saavuttu takaisin tänne parkkipaikalle. Aina meillä on vielä hetki käveltävänä. No joo, mutta me ollaan jollain parkkipaikalla. Vähän hiekkapolkua pitää vielä kävellä. Sitten päästään hakemaan ne tulivälineet. Mutta tekee hienoa estetiikkaa. Hienoa estetiikkaa tulee, kun saa nuotion sytytettyä ja pojat ympärillä vähän. En kyllä tiedä, ollaanko me mennessä takas tonne. Pitäisikö vaan mennä sinne tornille sitten? No mut, oishan se aika hieno. Siellä ei vaan taida olla nuotiopaikka. En usko. Elikkä ne on ne porekajat. Niin. No ei tuolta varmaan kukaan ole etsinyt niinku vuotitaan. Niin varmaan sen jälkeen kun ne katos, niin se suljettiin. No ei varmaan asiakkaita, kun täällä vaan katoaa kaksi, kun tuhka tuulee. Mutta Niin. se on niin kauan sitten, että ne on varmaan... Täällä oli se iso myrsky silloin, että varmaan johonkin aaltojen mukana lähti sitten. En mä tiedä. Älä nyt. Me ollaan metsässä, ei täällä ole nyt mitään. No, on täällä eläin. Täällä voit siis kontiainen voi olla. Niin, no yksi hirvihän me tässä matkalla nähtiin, se oli ihan hieno. No, kai ne nyt ihmisen ääniä säikkyy sen verran. Jos kävis niin kivasti, että toisella puolella oli karhu ja toisella puolella sen poiksas, niin sit voit käydä perässä. Onneksi täällä karhu. Mut sit pitää muistaa leikki kuollutta tai jotain sellaista. Niin, ja poikaset saa ilmasta sakkaa. Ja sit näin puuhun. Niin. Siellä näkyy jo parkkikylttiä kaukana on, mutta se siellä on. Ja siellä lähtee joku auto pois. No niin, päästiin autolle. Huhhuh. Joo. Täällähän nämä tulentekokamat nyt tosiaan on, mutta... Niin. Niin, että pitäis En takaisin mä vielä oikein... Pitäis se kilsa kävellä vielä takaisin. Toi portti ei jotenkin hirveän houkutteleva nyt enää. Ai mit? Katoinen miltä se näyttää. Tommonen. Joo. Ei se kivan näköinen. Niin. Ei sille mitään oo, mutta... Mitä Markus? Siis meillä tässä joku sponsori. No eihän meitä nyt oo Ei kukaan. meillä on mitään sponsoreita. Meillä on 2 tilaajaa. Mitä sä puhut? Siis... Joo, lähdetään nyt sinne tornille nyt. Joo. Toi on oikeesti vähän hämärä kato. Oota, mä nappaan vielä takalaatikossa jotain. Tollasia aloita. Burgereita. Jees. Näillä jatkaa. Jaksaa jatkaa. Voi vittu, että tästä on batteri. Tää. Mehän tultiin sitä varten autolla. Helvetti, mistä mä olisin voinut? No ei sillä nyt mitään voi. Käydään siellä tornilla sit ilman yhtä vaan. Jep. Niin mitä sä Markus huomasit? Kyllä se toimii. Näköjään. Aika hyvin. Joo. Strobot ja kaikki. Me tultiin nyt takaisin tähän lintutornille, kun me jäätiin miettiä sitä Sitä hymynää. niin sitä kyytiä. Niin. Mennään kattoo vähän. Nähtiinkö me vaan näkyjä. Tai entä jos se on vaan joku
Joo. Aika hurria. Mä en tykkää ollenkaan tällaisesta tutista. Mä lähden. Tää on demonilta. Se vaan... Markus on koko matkan kiusannut mua siitä, että mä pelkään kaikkia tämmösiä pelottavia juttuja. Mun mielestä se on reilu. No, mutta eihän tänne nyt mitään pelättävää. Se on se tosiasia. Niin, en mä tiedä. Kameraa ei sitä nappaa, mutta tähdet alkaa näkyä taivaalla. On kivan näköinen. Kyllä niitä pääsee kohta katselemaan tuolta tornista. Joo. Ja ei toi kyllä kivan näköinen, herran jumala. Joo. Ja Markus vaan menee viereen. Mennään kattoo vähän päin. Markuskin jos kasvaa. Joo, laitapa normivalolla se. Ei ihan siihen, kun se hirveen kirjoittaa. Ei oo kivan näköinen. Eikö meidän pitäis päin poistua sinne tornille? Joo, lähetään tornille päin. Joo, vaikka. Ja te väitätte, että täällä ei oo mitään. Joo. No ehkä joku peuri. Se lepakko, ei varmaan se on joku lintu. No mut, joo. Me mennään sinne tornille. No niin. Joo, tosiaan toi Ville antoi nyt mulle ton tän kameran, kun se haluu syödä sen burgeria. Ja se meni vähän edeltä ja me mennään nyt perästä tänne tornille sitten. No, Ville oli niin panikissa. Vähän vittuilla. Ei me voi sitä kysyä. No joo, sitä nyt vähän tuntui pelottava. Autoja täällä on, mutta eikö ne oikein tunnu? Ei vasta porukkaa jo näin. Enää niin porukkaa. Hetkinen. Hei. Mitä? Tää ei tarkenna. Ville. Ville. Se burgeri. Tukehduks? Vittu vaan tätä näyttää täällä YouTubessa. Meiltä lähtee mainokset. Täkkiä. Lähetään nyt sinne tornille vaan niin Joo. Ville on siellä tornilla varmaan jo. Niin. Joo, no niin. Palataan. Joo. Toi Markus otti nyt tosiaan Villen lippiksen sitten muistoksi. Mennään nyt kuitenkin tonne tornille, kun sitähän varten me tänne niinku ensisijaisesti tultiin. Lähtekö Ville rauhassa hänen muistonsa? Häh, missä? En mä mitään näe. Eikö sit? Mä tiedän, joku varmaan. Mennään sinne tornille nyt. Täällä alkaa näitä tähtiä meinaa näkymään oikein kiitettävä määrä. Niin, käydään katselemassa vähän. Joo, ei sieltä lintuportista sitten näkyy mitään. Jotta lähdetään vaan takaisin. Joo, ei sieltä. Vähän liian pilvistä ja ei mitään ihmeellistä. Niin. Sanoit sä, että sä näit jonkun täällä? Kaupa ei ollut jo. No en mä kyllä nähnyt yhtään ketään. Mitä? Ei jumalauta. Ei. Nyt. Se on kriippi, mä en jaksa juosta enää. Sä et jaksa juosta. Mitä vittua? Nyt Markus ihan. Vittu. Ei vittu. Markus. Mä se jaksa juosta. Ei jumalauta. Vittu. Vittu mä pääsin pakoon sieltä.